Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Jos yritämme ymmärtää, mitä Suomessa on näin suuressa mittakaavassa nyt viritetty ja mitä pyritään tekemään, niin valitettavasti kun se kulttuurivallankumous, tämä kulttuurimarksismi, kaikki se tulee sieltä Yhdysvalloista ja sen epädemokraattisen puolueen näistä yliopistoista ja mätäpaiseista. Niin jotta me ymmärrämme, miten Suomessa nyt toimitaan ja mitä tapahtuu mediassa ja muualla, niin se on hyvä vilkaista vähän, miten ne kulttuurivallankumousta siellä Amerikassa toteutetaan. Yksi sellainen keino on jo alun perin ollut nämä mielipidemittaukset. Eli mielipidemittauksistahan saadaan sellaiset tulokset, kun halutaan, jos vaan on riittävästi röyhkäyttä. Eli Yhdysvalloissa, muistatte, niin yleensä nämä demokraatit eli epädemokraatit ovat mittauksissa monta prosenttiyksikköä, saavat parempia tuloksia niistä mittauslaitoksista, jotka ovat lähellä tätä epädemokraattista puoluetta tai jotka ovat tämän epädemokraattisen puolueen tilaamia mittauksia. Niitä voi tosiaan manipuloida ihan miten haluaa, koska jos otetaan puhelin, esimerkiksi puhelimella kysellään ihmisiltä heidän kantaansa, niin ketkä vastaa, mitkä on ne puhelin kyselyn ideat siellä. Samoin voi olla sähköpostikyselyjä ja niin poispäin. Tilannehan on se, että niinhän se tulos saadaan, jos vaan halua on manipuloida, kun ottaa huomioon, että virhemarginaalitkin on aika suuria näissä kyselyissä. Ja aikanaan, kun oli, jos on ollut näitä republikaanien selkeitä voittoja, niin on sitten ihmetelty, että eihän nämä mielipidemittaukset ole ollenkaan luotettavia, mutta sillä ei ole mitään merkitystä, ne samat mielipidemittaukset on sitten jatkuneet. Nyt vaan on ensimmäistä kertaa, taitaa olla Yhdysvaltain historiassa, että mielipidemittaukset ovat niin yksiselitteisesti sen suuntaisia, että republikaanit voittaisi nyt seuraavat vaalit ja nimenomaan Trumpista tulisi se presidentti. Eli nämä kaikkein värittyneimmätkin mittaukset antavat sinne suuntaista tulosta. Ja se johtuu varmaan siitä, että ei uskalleta ihan niin paljon manipuloida, kun tilanne on näin selkeä. Eli manipulointia tapahtuu siis siellä Yhdysvalloissa kulttuurivallankumouksen yksi airoton mielipidemittaukset, ja niillä pyritään vaikuttamaan. No Suomessahan tämä on alkanut aivan ihan uuden kukoistuksensa. Jos muistatte edellisen vihervasemmistohallituksen, niin ei siellä koko ajan suurin piirtein jatkuvasti tehty mielipidemittauksia ja kytätty, että putoako hallituspuolueiden kannatus ja kauheita johtopäätöksiä tehty niistä ollenkaan. Jotain tehtiin, mutta ei ollenkaan tässä mittakaavassa. Nyt Suomessa on aloitettu oikein kampanja näiden siis Yle ensinnäkin tilaa kannatuksen, ja kuinka ollakaan SDP on siinä mukaan 3% kasvattanut siis johdon kokoomukseen. Kuinka ollakaan, kun se on Ylen tutkimus. Mutta siinäkään perussuomalaisten kannatus ei ole romahtanut. Nyt tuli Helsingin Sanomien kannatuskysely, ja siis se edellinen oli tämä Ylen teetetty sähköposti kyselynä, niin se muistaakseni oli. Ja nyt sitten oli puhelinkysely. Ja puhelinkyselyssä sitten putosi kuitenkin se kaula vaan 1%, eli paljon alle sen tämän luotettavuuskriteeri, mitä niissä on. Eli käytännössä ei ole minkäänlaista uutista. Ei SDP ole merkittävästi, vaikka se on oppositiossa.
Ja vaikka se on käynnistänyt valtavat ammattiyhdistys ja muut kampanjat tämän hallituksen kaatamiseksi ja näin, niin ei sen kannatus ole kuitenkaan niin valtavasti noussut. Kokoomuksenkin on siis melkein pysynyt samana ja edelleenkin perussuomalaisten kannatus on pysynyt vakaana. Ja nyt keskustan tilanne on vain se, että se on jumittunut nyt näköjään sinne 10% paikkeelle. Mutta jos te ajattelette, että keskusta olisi siellä hallituksessa, niin tilannehan muuttuisi ihan täysin. Silloin siellä hallituksella on niin suuri enemmistö, että se tosiaan pystyisi tekemään näitä uudistuksia ilman, että siinä koko ajan pitää huolehtia siitä, että onko tarpeeksi edustajia paikalla. Todellisuudessahan kyllähän nämä SDP ja Vasemmistoliitto, vaikka ne haluavat kaataa tietysti hallituksen, mutta eihän ne halua vastuuta kantaa, eikä niillä ole mitään ohjelmaa, mitään keinoja hoitaa näitä työmarkkina- ja muita kysymyksiä millään lailla järkevästi. Ei, heiltä on kysytty ammattiyhdistyksiliikkeen, SDP- ja vasemmistoliittolaisilta, ja heillä on mitään konkreettisia ehdotuksia. Ainut mitä heillä on, että ei mistään mitään ei saa muuttaa. Pitäisi olla vähän niin kuin Brezhnevilaista aikaa siellä kommunismissa. Se on vähän samantyyppistä tämä vihervasemmiston ideologia. Se on tämmöistä ideologiaa, jossa ollaan niin kovin yksinapaisia. Puuttuu kyky nähdä erilaisia vaihtoehtoja ja sopeutua muutokseen tai viedä katsetta tulevaisuuteen. Tämä vihervasemmistohan, vasemmistoliiton ja SDPn kannattajat on pääasiassa hyvin toimeen tulevia eläkeläisiä ja heitä voi siellä sitten ikään kuin juoksuttaa ja saada muuttamaan vähän äänestyskäyttäytymistään. Mutta mikään ei viittaa, että he olisivat vielä millään lailla saaneet aikaiseksi sitä, mihinkä he tähtäävät. No mitä sitten Yhdysvalloissa muuta tehdään? Jotta aina kun siellä on demokraatti eli epädemokraatti, presidentti ja hallinto, niin ei ole mielenosoituksia. Eivät nämä republikaanit lähde valtavasti osoittamaan mieltään. Se on hyvin harvinaista, että he ovat lainkuuliaisia, isänmaallisia ihmisiä, jotka katsovat, että he tekevät työtä ja ahertavat ja sitten osallistuvat vaaleihin. Nyt viimeksi republikaaneille osalle alkoi tulla mitta täyteen, kun vaikutti siltä, että ne vaalit ei olisivatkaan ihan täysin rehelliset. Ja nyt se on todistettu tosiaan pelkästään yhdessä osavaltiossa 2,5 miljoonaa ääntä on jälkikäteen todettu vääriksi, että ne hylättiin. 2,5 miljoonaa. Se on valtava määrä yhdestä ainoasta osavaltiosta ja näitä varmasti tulee sitten jatkossakin tulemaan, mutta ne on viritetty sillä lailla, että kun ennen kuin ne menee sinne korkeimpiin oikeuksiin näihin osavaltioon, niin siinä menee niin paljon aikaa, että tämä Joe Bidenin hallinto on saanut nyt paistatella päivää mediassa nyt jo näin kauan, paitsi että alkaa se mediakin jo luottamus mennä Joe Bidenin aika voimakkaasti ja siellä nyt kysytään, että mitä nyt tässä pitäisi tehdä. No sitten toinen asia on niin tosiaan niin siellä on aloitettu sitten aina, kun on republikaanihallinto, valtavat mellakat. Siellä on Black Lives Matter, se oli Trumpin aikana siis tämmöisiä, sanotaan ihan terroristiryhmiä, jotka terrorisoi osoituskeskuksen isoja alueita ja nämä epädemokraattisen puolueen nämä virkailijat ja alueet, missä heillä on valtaa, niin he ihan osoitti mielenosoitusalueita, jossa sai rettelöidä ja rikkoa ikkunoita ja uhkailla ihmisiä ja pahoinpidelläkin heitä. Ja rangaistukset oli ihan olemattomia, jos niitä tuli ollenkaan. Ja tilanne oli se, että nämä Black Lives Mattersin
African Americans, eli mustat, niin monet sitten, tai nämä johtohenkilöt sanoivat, että eihän tämä ole African Americans, eli entistä sanottiin mustien liikehdintä ollenkaan, että siellä on nämä valkoiset kulttuurivallankumoukselliset, jotka siellä rähisee ja kutsuu näitä African American näitä tämmöisiä katujengejä hakkaamaan paikkoja ja rikkomaan ja niin poispäin ja varastamaan huonekaluja, TV:itä, astianpesukoneita ja kaikkea sellaista. Tämmöinen riehu niin, että nämä kauppiaat oli niin peloissaan, vaikka he olivat tämän epädemokraattisen puolueen äänestäjiä, niin he alkoivat jo sanoa, että tämä menee nyt ihan älyttömäksi. Ja niin kuin näette, sitten kun Joe Biden, niin tuli tämä epädemokraattisen puolueen hallinto, se ei ole tehnyt yhtään mitään mustien tai African Americansin hyväksi, se ei ole saanut mitään ongelmia ratkaistuja, niin kuin Trumphan teki monia ohjelmia African Americans mustien ja vähemmistöjen aseman korjaamiseksi ja sai korjattuakin sitä monella tapaa. Niin nyt ei ollut minkäänlaisia mielenosoituksia, vaan vaikka siellä on niin monet asiat pielessä, koska se on juuri, että ne käyttää tällä tavalla niin kuin tämmöistä ulkoparlamentaarista keinoa. Siis kulttuurivallankumouksessa käytetään mediaa häikäilemättömästi, yksipuolisesti. Siinä käytetään tämmöisiä, sanotaanko, katujengejä, joka tapauksessa ulkoparlamentaarista väkivallalla uhkaamista. Ja kaikki keinot ovat luvallista sodassa. Ja se on niin kuin semmoista sodankäyntiä. Ja tilannehan on se, että tämän amerikkalaiset tietää, että se on aina niin kuin pelkokerroin kova, jos republikaanihallinto tulee, että mitä kaikkea ne keksivätkään siellä. Ja tilanne sitten, jos viedään taas tänne Suomeen, niin Suomessa, kun Yhdysvalloissa lakkoillaan ei yleensä, siis te huomaatte, että nyt kun oli lakot, siis autoteollisuudessa, niin ne oli suunnattu epädemokraattisen puolueen näitä pamppuja ja näitä johtoa vastaan ja Joe Bidenia vastaan. Mutta normaalisti lakkoja siellä ei ole. Eli se systeemi, että silloinkin kun republikaania vastustetaan, niin ei nämä rikkaat epädemokraattien rahoittajat, ei ne halua, että mitään lakkoillaan. Ritelöidään kaduilla ja rikotaan paikkoja ja uhkaillaan ihmisiä ja vaikka vähän pahoinpidellään joku tapetaankin, niin se on mentaliteetti. Mutta Suomessa, koska meillä on tämä vastakkainasettelu ollut vanhastaan, jota tämä ammattiyhdistysliike ja niin sanottu vasemmisto on ylläpitänyt, niin sitten lähdetään lakkoihin, poliittisiin lakkoihin. Ja on kaksi aivan eri asiaa. Ajaa ammattiyhdistyksessä ammattiyhdistön kautta työehtoja ja tämmöisiä sopimuksia ja niistä neuvotella. Ja sitten lähteä ihan poliittiseen lakkoon, käyttää ammattiyhdistystä, yrittää kaataa laillista hallitusta. Tuleeko mieleen, Suomessakin oli tämmöinen sisällissota, kansalaisota, mikä se sanotaan. Siinä oli justiinsa samasta asiasta, että nämä tavallaan ammattiyhdistys tai nämä työväen joukot, siellä sai nämä kommunistit paljon valtaa ja joka tapauksessa, niin ne lähti sitten vallankumouksen tielle sieltä ilman, että siis oli mitään laillisia vaaleja, missä olisivat valtaan päässeet. Ja kysymys on nyt siitä, että tätä meidän mediaa, joka on vihervasemmiston hallussa, ammattiyhdistystä, joka on vasemmiston hallussa, ja sitten näitä mielipidemittauksiakin. Eli kaikkia käytetään sen aikaan saamiseksi, että tämä nykyinen hallitus saataisiin kaadettua ja mahdollisimman ikäviä vaikutuksia saataisiin. Siis siinä on halutaankin, että ihmisten on paha olla. Siis se on tämä vallankumouksen idea, että tehdään ihmisten olo mahdollisimman ikäväksi, että ne liittyisi sitten vallankumoukseen.
Sehän oli sitä leninismia ja stalinismia ja muuta. Ja kun nyt sitten ajatellaan sitä todellisuutta, missä me eletään, niin tämä vihervasemmistolla ei ole annettavana yhtään mitään. Heillä ei ole mitään tulevaisuuden näkyä. Heillä ei ole mitään suurta suunnitelmaa, miten Suomi saataisiin nousuun, miten työpaikkoja saataisiin syntymään, miten kansa voisi hyvin. Se ei heitä kiinnosta pätkääkään. Aivan niin kuin nyt keskustan Kurvinen tuossa jo sanoi, kun ettei keskusta halua osallistua tähän välikysymykseen, jonka tekee vihreät, vasemmistoliitto ja SDP. Siinä mukaan nuorison varjolla, niin hän sanoi, että käytetään tämmöistä maskia, että mukaan nuorisosta ollaan kiinnostuneita. Mutta nuorison kannalta on tärkeää, että tehdään järkeviä uudistuksia ja saataisiin Suomen talous niin, että tässä ei nyt jouduta ihan karikolle. Koska näiden velkojen hoitokulut tässä velakavaroin on elätty pitkään ja näiden velkojen hoitokulut kasvaa koko ajan. Eli valtava tappio syntyy koko ajan jo siitä. Ja Kurvinen sanoi, että tämä on pelkkää propagandaa, mitä vihreät, SDP ja vasemmistoliitto nyt ajavat mukaan nuorison varjella. Todellisuudessa he vaan vastustavat kaikkia hallituksen uudistuspyrkimyksiä. Kaikkia riippumatta siitä, kuinka hyviä tai huonoja ne on. Periaatteessa he ovat ottaneet semmoisen kannan, että vastustaa kaikkea. Ja koska media ei paljasta sitä välttämättä, siis siellä on jotain, mutta siis ei tule selkeäksi se, että ei esimerkiksi lakko-oikeuteen, tavalliseen lakko-oikeuteen ole kukaan puuttumassa, eikä tämä hallitus ehdottamassa mitään sellaista. Kysymys oli vain laittomien lakkojen, niin niiden, että niiden sanktio kasvaisi ja ne ei saisi kestää enemmän kuin yhden vuorokauden. Sehän vielä mahdollistaa kauheita vahinkoja. Näillä laittomilla vakoilla kyllä yksi vuorokauskin aiheuttaa valtavia taloudellisia tappioita. Ajatelkaa nyt, kun tuolla nämä ammattiyhdistykset lakkoilee, niin ajattelepas, jos niiden pitäisi maksaa ne kaikki kulut, mitä he aiheuttaa. Eikö se olisi kohtuullista, jos on kerran laittomasti lakossa, eli toimii laittomasti, vaikka on sopimus, sopimusrikkomuksesta voi puhua mistä tahansa, niin olisihan se oikein, että ne joutuisi maksamaan. Ja ammattiyhdistyshän on upporikas, se on rikastunut näillä sijoituksilla ja nyhtää esimerkiksi pääkaupunkiseudulla hirveitä vuokria köyhiltä ihmisiltä saadakseen isompia voittoja. Ja nämä ammattimyst pamput istuu ties missä komiteoissa ja niin edespäin. Eli kysymys on siitä, että kuka välittää. Nämä ei ainakaan tunnu välittävän. Ja Kurvinen sanoo sen, että ei keskusta ei voi olla tämmöisessä välikysymyksessä, jossa ei ole mitään tolkkua. Aivan niin kuin Suomi on pullollaan ongelmia ja on olemassa asioita, joita pitäisi nimenomaan korjata. Ja nyt minkä tahansa korjausliikkeen tekeminen, niin se on tässä välikysymyksessä esitetty, että mitään ei saisi tehdä. Ja nimenomaan sitten vaan nuorison verhon taakse, kun nuorisohan sitä eniten kärsii, jos tätä taloutta ei saada kuntoon, eikä näitä asioita, mitä siellä nyt työelämässäkin pitäisi uudistaa maltillisesti. Ja kun ne uudistukset kaikki on sellaisia, jotka on esimerkiksi Ruotsissa toteutettu ja Pohjoismaissa, niin siellä ei todella mitään erikoista. Siellä ei olla ottamassa ensimmäistä sairauspäivärahaa maksuttomaksi, kun vaan silloin, jos ei ole sitä sopimuksissa määritelty. Ja tällä hetkellä se on melkein kaikissa sopimuksissa määritelty, joten se ei edes koske tällä hetkellä juuri ketään. Ja Ruotsissa on ollut pitkän aikaa, että siellä on se ensimmäinen sairauslomapäivä maksuton, ja se vähensi Ruotsissa sairauspoissaoloja ihan ratkaisevasti, eikä johtanut mihinkään sellaiseen, että ihmiset oli vain sairaana töissä.
Te tiedätte sen, että tämä nykyinen järjestelmä, kun voi olla pois, niin se on monilla työpaikoilla, ei kaikilla, mutta on paljon ihmisiä, jotka ihan jäävät vaan pois, kun on vähän krapulaa tai on joku muu asia, vaikka lomamatka mielessä tai jotain muuta sellaista. Ja se on aika raakaa niitä kohtaa, jotka on sitten töissä, että joku on pois, jos ei se syy ole riittävä. Ja kysymys on juuri siitä, että jos näitä aletaan kehittämään, niin se käy kaikkien parhaaksi. Koska kaikissa järjestelmissä on näitä lusmuja, jotka käyttävät sitä järjestelmää hyväksi. Joko tieten tahtojen tai ajautuvat siihen. Ruotsissahan oli aikanaan se, että siellä mun siskokin kertoi, että siellä oli ihan kuukausi kaksikin saatettiin niin kuin automaattisesti, että ollaan sairaan, niin saatiin lomapäiviä lisää. Mutta sitten se saatiin kuriin ja Ruotsissa on paljon tiukemmat nämä kaikki määräykset kuin Suomessa ja siellä oli sosiaalidemokraattinen puolue vallassa. Ja sen aikana myöskin näitä tiukennuksia tehtiin. Mutta hyvät ystävät, perimmäinen ongelma on siinä, että tämä vihamielisyys sitä kohtaan, että suomalainen voisi hyvin. Sitähän tässä on kysymys. Vihervasemmisto ei halua suomalaisen voiva hyvin, koska silloin kun on tyytymättömiä, niin he saavat sitten tavallaan niitä ääniä ja pelottelua. Ja nimenomaan silloin kun he ovat oppositiossa, niin se on entistä korostuneempaa. Koska siis tilannehan on se, että velkavaroin ei pelkästään voi elää. Ei voi elää toisten kustannuksella. Suomen verotus on todella korkea ja meillä on paljon sellaisia tekijöitä, näitä kannustusloukkuja, jopa lehdistökin on tuonut ja media esille, niitä on hurjan paljon. Eli meidän pitäisi ajatella yhteistä hyvää, saada mahdollisimman moni sellainen, joka jollain lailla kykenee työelämään ja nimenomaan täysaikaiseen kunnolliselle palkalliselle työlle. Osa-aikaistakin tuossa niin kuin yritetään vastustaa tämän hallituksen, että ei tulisi kauheasti osa-aikaisia. Vasemmisto kauheasti vastusti osa-aikaisia töitä aikaisemmin, pitää olla täysaikaisia. Niin nyt sitten ei osa-aikaistakaan muutosta saisi, että osa-aikaista työtä vähennettäisiin ja niin poispäin, että saataisiin kokoaikaista työtä ihmisille. Ja se, että mitä enemmän ihmiset elävät omalla palkallaan, sen vähemmän näitä sosiaalimenoja sitten on, joita on siis ihan valtava määrä näitä sosiaalimenoja. Niin jostain niistäkin pitäisi saada karsittua, jotta voidaan sitten maksaa niille, jotka ehdottomasti niitä etuuksia tarvitsevat. Semmoinen tasapaino pitäisi olla. Ja kun Suomesta puuttuu tämä tämmöinen mentaliteetti, että niin kuin Yhdysvalloissa esimerkiksi on, että ei ole tämmöistä työntekijä-työnantaja-vastakohtaisuutta, eikä yleensä sitä vastaan, että ihminen voi menestyä ja pärjätä hyvin. Niin silloin kun siihen kannustetaan, niin silloin kun työelämä muodostuu tämmöiseksi kannustavaksi, niin me saadaan myöskin tuloksia. Kuinka paljon meillä on ihmisiä, jotka menee sinne työpaikalle vain ollakseen siellä. Ilman, että heillä on kauhean suurta motivaatiota, miten se työ menestyy ja mitä tapahtuu. Paljon on sellaisiakin, joilla on motivaatio, mutta voitte kuvitella, kun ihmisellä on jo iänkin tuomaa erilaista tämmöistä mielialan laskua ja haluttomuutta tehdä uusia asioita, ponnistella liian paljon tai näin. Ja jos me ajattelemme, että meillä on kokonaista valtava 643 000 taitaa olla valtio ja kunnan virkamiehiä ja naisia, jotka on suojattu erityisesti, kun heillä on siis suojatyöpaikat. Niin ajatelkaa tämänkin joukon järkevä motivoiminen ja järkevään työhön kannustaminen. Koska silloin kun ihminen saa esimerkiksi tehtävät vaihtuvat ja hänellä on jotain tavoitteita, se tekee ihmisen elämän mielekkääksi. Amerikassa
on juuri tämä, että siellä on se amerikkalaisen unelman tavoittelu, joka tarkoittaa sitä, että saa nämä perusasiat kuntoon, on talo, auto, toimeentulo, eikä tarvitse koko ajan miettiä jokaista senttiä. Ja silloin, jos Suomessa lähdettäisiin rakentamaan tätä hyvinvointia yhdessä, niin siinä varmasti saavutettaisiin. Jaha, nyt meidän Nina haisto siellä, siellä oli joku tämmöinen vihervasemmistolainen kulkemassa tuolla, taitaa olla, hän arvioi, että se on semmoinen mahdollinen lakkolainen. Nimittäin meidän koirat ei tykkää lakoista, kun ei tule luitakaan. Heitä mielestään ei saisi lakkoilla ihmiset ollenkaan, koska silloin tulee entistä vähemmän luita ja hyvinvointia. He kannattavat nämä meidän koirat niin hyvinvointia. Kiitos teille, ja jos te haluatte minun kanssa pohtia näitä asioita, se on helppoa, tilaatte vaan kanavan. Painatte siihen kanavan kohdalla tilaa, ei maksa mitään, ja peukutetaan yhdessä ja kommentoikaa. Kaikkea hyvää teille. Hei hei!